Jaa, huomenta. Te olettekin siinä. Ei kai siinä sitten. Perjantai, kello 4.06 yöllä. Heräsin tuossa kolmen maissa. Mä oon nukkunut 7 tuntia. Ja Nessu maukuu tuolla. Mitä sä haluat? Kepukka. Jos sä saat, jos täällä on, niin täällä yksi. Aamu palaa huutaa. Ja mä en tiedä, silloin se, että kun mä istun tähän koneelle, niin sit on hirveet halut aina saada näitä kepukoita, kun se tietää, että niin mä pidän niitä tossa laatikossa, pöydän laatikossa. Ja nykyään se tekee tää näyttää. Se on niinku tossa yhdessä paikassa. Se jumittaa siinä. Missä se on? Se on jossain tuolla. Mä en näe. Mutta se jumittaa tossa noin ja odottaa, että mä oon heittänyt kaikki nämä biitit. Se ei niinku mene heti niiden perään. Se on tossa noin. Tietenkin nyt se taisi kyllä mennä, mutta siis kun se meni tarpeeksi lähelle se joku palaa. Mutta se odottaa aina, että kaikki on heitetty ja sitten se rupeaa vasta niitä syömään yksitellen. Et ennenhän se juoksi niin kuin aina yhden palan perässä, mutta ei se tee sitä nykyään. Tässä on C-vitamiini. Olen vaihtanut monivitamiinista C-vitamiiniin. Monivitamiini alkoi käymään vähän niin kuin itteensä vastaan, että se ei enää niinku vaikuttanut, ja sitten mä ajattelin, että mä kokeilen C-vitamiinia, ja mitäs avot. Se on niinku energiajuomaa juoissa, että niinku, se herättää kyllä hyvin, ja näin päin pois. Mikäslainen sää tuolla on tällä hetkellä, katsotaan. Meillä on 10 astetta pakkasta. Eikö se ole kiva? Jos olisi ollut oikein pitkä kesä semmoinen, niin kuin missä olisi ollut yli 30 astetta, niin ehkä tämä olisi ihan kivaa, mutta kun ei se ollut oikein sellaistakaan. Tuossa oli taas tuommoinen ylipitkä syksy, syysvaihe, milloin oli niin kuin viileitä ja semmoista välimallia, se oli ärsyttävää. Ja nyt sitten on koko ajan 10 asteessa noin pakkaset, niin luntakaan ei oikein pääse tulemaan, muodostumaan. Kyllä sitä on tullut, mutta sitä ei niinku tuu silleen niinku tupruttaen tuommoisilla asteilla. Että joo. Mitäs mä tässä eilen tein, kun menin nukkumaan, niin mä etin IP:stä tälle nimenomaiselle kameralle ulkoista mikkiä ja tuommoista liitintä, millä se mikin saa tuohon kiinni. Ja kyllähän mä sitten oon löytänytkin näin itse asiassa aikaisempi. Mä näytän kohta teille tämänlaisia juttuja. Että pieni hetki, mä vaihdan teet takakameralle, niin tiedän mitä kuvaan. Eli tuommoisia laitteita mä olen tässä niinku vähän miettinyt. Tuossa on se mikki. Tuossa on käännetty sitten niinku eteen, että se on just niinku sen pituinen kuin se on, eli hyvin pieni. Ja sitten tässä on itse se liiti, mikä sitten niin laitetaan tähän Osmo Actioniin tuohon reunaan kiinni, niin siinä on sitten myös heti toi USB-C liitin tuossa kulmassa, niin ei tarvitse aina paneelia avata ja laittaa kiinni, kun tarvii kuvat, videot ottaa laitteesta pois, niin hinnat on aika korkeat. Nämä ei ollut juurikaan halvempia tuossa silloin, kun oli Cyber Monday ja Black Friday, niin nämä oli tämmöisiä, ja taas mä sanoisin on muuten ärsyttävää, kun mä jankkaan tuommoisia naurettavia sanoja. Ihan totta. No joo, kai mä nää ostan, nää tekee yhteensä, mitäs ne teki, saaks mä nää täällä joku laskin. Mä oon taas jossain Windowsissa, mä oon tehnyt työjuttuja, niin mä
ne jotenkin luonnistuu tässä paremmin sitten kuitenkin. Nämä on yhteensä 27, 29. Siitä saa alennusta 60 senttiä ja 90, niin 98 maksaa postituskulut, vaikka niin, joo, jommasta kummasta. Joo, toi mikki maksaa 98 senttiä postitus. Katsotaan, mitä tää on euroissa, tää 27,29. Se on euro. No ei tää osaa näyttää sitä, niin joo, tää ei osaa. 27,29. Se on 24,15 €. No ei ole paha, jos mä saan siihen ton adapterin ja sit mä saan ton mikin siihen, niin joo, tehdään nyt niin ja tilataan. Tilataan, niin eipä tarvitse totakaan asiaa sit miettiä. Tänään itse asiassa mulla on Riihimäellä, niin mulla on siellä kaupan teko. Mä ostan virtalähteen. Joku myi virtalähdettä 750 wattista 133 € virtalähdettä 60. Se on kyllä käytetty, mutta se on modulaarinen. En mä tiedä, jos siinä on jotain vikaa, niin se on jotain pientä. Sen varmaan pystyy fiksaamaan. Joku pystyy fiksaamaan. Minä en. Mä en virtalähteitä availla. Mutta mä nyt ostan sen kuitenkin. Mulla on meinaa tarve. Mulla itselläni hajoaa. Oma 750, niin ja mä en jaksa sitä alkaa fiksaa, ja mä tarvin modulaariset tuosta kopan sisuksista, tulee niinku järkevä, ja niin päin pois. Mä kyllä kuvailen tässä näin, kun mä nyt on tarkoitus on mennä viikonlopuksi Hyvinkäälle vähän jouluostoksille ja sen sellaista, niin kuvailen siellä kyllä paljon Osmulla, en mä tiedä tuleeks ne julki, mutta ne tulee kuitenkin mulle. Mä haluan tämmösen kameran, tää on niin mahtavaa, että mä pystyn vaan niinku nappaa tän mist vaan ja sit lähtee menemään. Et niinku, ei mun tarvitse niinku ottaa puhelinta ja avata kamerasovellusta ja katsoa, että asetukset on ok. Ei mitään semmoista, vaan siis heti vaan tuosta noin napataan tuo ja ruvetaan kuvaamaan, niin ei sinne tarvitse niinku, se on niin paljon vapaampaa, ei ole sitä ihme häsläämistä siinä edessä. Ja sitten tuossa on vielä hienoa sillä lailla, että vaikka tuosta on virrat poissa ja mä painan vaan tallenna painiketta, niin se herää henki ja rupeaa tallentamaan saman tien. Se on niin ihan mahtava. Ja sitten etukameraa pystyy vaihtamaan, kun sivussa on painike. Tai etukameraa, kun etunäyttöä. Ja sivussa on painike. Ja kun sä painat sitä, niin se tulee sitten eteen se kuva. Niin sitten sä pystyt tälleen vlogimaisesti käyttämään tätä kameraa. Aivan mahtava juttu. Siis en, niin kuin, mä en tiedä, miksi mä en ole aikaisemmin tämmöistä. Mutta nyt mulla on kevyt puhelin. Ja sitten on kevyt kamera. Että joo, taas tuli tuo älytön sana. Mutta siis tämä ei paina mitään. Tämä on kevyt. Ja mä muuten sain tähän uuden oikean tämmöisen silikoonipäällysteen. Niin nyt tämä pysyy, niin kuin ihan, tämä pysyy ihan joka puolella. Että ei ole enää sitä kovaa, mikä mulla tuli tämän laitteen mukana. Mutta joo, puhelin on kans hyvä nyt ja pieni. Ja sitten on tuo kamera. Niin nämä yhdistelmänä on tosi hyvä. Ja sitten vielä, kun mä saan tämän Osmon liitettyä tähän näin, niin mä pystyn liittämään se tosiaan tuohon noin semmoisella sovelluksella ja hallita tämän kameran ominaisuuksia sitä kautta, aloittaa videoinnin, lopettaa, ottaa kuvia, niin päin pois. Se on niinku aika makea juttu, mitä ne DJI:llä on tuon suunnitelleet. Kyllä olen tyytyväinen nyt näihin geareihin, mitä mulla on. Ei kai siinä sit sen. Joo, onhan mulla tää. Kyllähän mulla on tää, mutta tää on niin
painava ja sitten tämä myöskään laadullisesti ei ole niin hyvin, niin kuin me nähdään siitä videosta, minkä mä siellä Hämeenlinnan sairaalan kellareissa siellä kuvasin, niin tämä ei vaan pysy tavallaan mukana siinä, että jos vaikka valoisuus muuttuu, niin tämä pitää mieluummin kiinni asetuksista. Ei tämä niinku, vaikka olisi automaatilla, niin tämä pitää silti kiinni siitä, minkä se on jo kerran valinnut, ja sitten se ei niinku halua päivittää sitä niinku reaaliaikaisesti isoasetuksia ja näin poispäin. Niin ainakaan se ei näy siinä lopputuotoksessa, että tämä on vähän tämmöinen. Mutta hyvät zoomi, ja kyllä mä tällekin käyttöä kehitän, että kyllä tälle on, varsinkin kesällä, kun menee sitten jotain autiotaloja ja muuta, niin jotenkin tämä on siinä hommassa hyvä. Totta kai mä käytän tätä Osmoa lähes kaikessa, mutta silloin kun pitää olla zoomia ja sen sellaista, niin tämä on ihan ehdoton. Tälle ei tosin saa 4K, tällä saa vaan Full HD 60 framea, mut joo, ja sitten se bitrate on 121, että tämä on tosi kämänen silmiä. Mutta kyllä sille on käyttönsä, kyllä sille on käyttönsä. Ja sitten tässä, niin takakamerahan on aivan huippu, aivan mahtava. No niin, aivan mahtava. Ja ei siinä sen. Etukamera on kamala, niin kuin voi olettaakin. Ja sitten mulla on vielä tämä Zenfone 6, mikä on tuossa mulla ylhäällä. Tossa. Ja sitä mä yleensä käytän silloin, kun mä oon tässä ja pölöttelen. Sekin tekee Full HD:tä vaan, että mä en sitä 4K tuossa käytä, siinä 5 minuutin rajo sille, mikä itse asiassa pitäisi pyytää, että ne vois yhden päivityksen tuohon vielä julkaista ja ottaa sen hemmetin rajoituksen pois. Mutta joo, mä käytän lähinnä niinku tällaiseen blokkaamiseen tai sitten kun mä teen just jotain pölinä videoita, että mä kerron jotain mielipiteitä ja rakentaa ja muuta vastaavaa, niin toi on siihen hommaan. Ja se on niinku stationaari tossa, että sitä ei siitä irrotella. Niin siksi tämä Osmokin. Että kyllä tälle käyttöön tuli ja no tarjous nyt ei ehkä ollut paras mahdollinen. Että mä ostin tuon silloin Black Friday viikolla ja kyllähän siitä piti niinku ihan kunnolla pulittaa rahaa. Mutta en mä tiedä, mä oon ihan tyytyväinen tähän. Ei se nyt kuitenkaan vararikkoa mua ajanut. Niin. Ei kai sillä nyt ole väliä, että menikö siinä 50 enemmän kuin johonkin muualle olisi mennyt, että no. Ja sitten on niin hassua, kun jengi sitä sanoo, että kannattaako tällaista kameraa ostaa. Tämä julkaistiin kai ensimmäisen kerran 2019 tai jotain semmoista pari vuotta sitten. Että mitä tällä enää tekee. No, ominaisuudet tässä on edelleen sellaisia tässä kamerassa, että uusimmat action-kamerat tai uudemmat, niin ei vedä vieläkään välttämättä vertoja tälle, ja ne maksaa sitten taas enemmän. Taas mä en taju, miksi mä jankkaan. En mä yleensä käytä sitä sanaa edes tai lausetta, mikä onkaan. Mutta joo, tää on kai tästä video. Mä oon tyytyväinen kyllä tähän ostokseen, niin mä oon muutamia tämmösiä niinku vlogijuttuja tehnyt jo, mutta ongelma oli se, ja kerrotaan tää vielä, että mulla oli liian hidas muisti. Siis muistikortti oli liian hidas. Ja mä pystyin tekemään vaan Full HD 50 framea. Ja mun edellinen video taitaa just olla kuvattu sillä vielä. Mut nyt mä sain, eilen hain postista eilen hain postista Kingstonin 170 megaa sekunnissa lukunopeus. Ja tää on V30 tai U3. Niin tää tarkoittaa sitä, että sen bitrate on siis 100 megasta, mitä se tekee, niin sen pitää saada yli, sanotaanko näin, että on hyvä, jos kirjoittaa 60 megaa sekunnissa, niin tämä pystyy siihen. Ja mä oon erittäin tyytyväinen.